Moi. Ollaan kokoomuksen uudessa puoluetoimistossa ja niin kuin näette täällä on näitä valoja aika paljon, eli täällä syntyy hyviä ideoita. Päiväkohtaisista otsikkoasioista kolme pointtia. Ensinnäkin. Hallitus onnistui hyvin hävittäjäratkaisussa. Toiseksi. Saksan päätös luopua ydinvoimasta on viime vuosien ylivoimaisesti tyhmimpiä energiapoliittisia ratkaisuja. Kolmanneksi, ne naurettavat väitteet, että Marinin yksityiselämästä kirjoitetaan, koska hän on nuori ja koska hän on nainen, kannattaa jättää täysin omaan arvoonsa. Lukekaa tunnetun feministin Evelina Talvitien noin 10 vuotta vanha kirja siitä, miten pääministeri vanhasta kohdeltiin julkisuudessa. Kirjan nimi oli suunnilleen, että mies, joka halusi olla asia. Mies ei ollut nuori eikä nainen, mutta repostelu iltapäivälehdissä ja skandaalilehdissä oli sitä luokkaa, että kukaan, joka on rehellinen itselleen, ei voi väittää, että Marinia kohdellaan tässä suhteessa huonommin, koska hän on nainen ja koska hän on nuori. Varsinainen asiani. Valtiovarainministeri Saarikko on taas pullistelu päällä. Hän nimittäin on vaatinut puoluevaltuustopuheessa ja ykkösaamussa että muiden hallituspuolueiden tulee jo nyt ennen joulua sitoutua siihen, että ensi keväänä huhtikuussa menokehyksiä ei ylitetä. Mitä menokehyksiä? No niitä, että kun hallitus ensin, kun se aloitti, ylitti vanhat kehykset 1400 miljoonalla eurolla ja ylitti sitten nämä ylitetyt kehykset vuodelle 2023 500 miljoonalla eurolla niin nyt Marin vaatii muilta hallituspuolueilta vakuutuksen siitä, että tässä pysytään. Yli tämän 500 miljoonan euron ylityksen ensi keväänä menoissa ei mentäisi. Kysymys kuuluu. Mitä vakuuksia valtiovarainministeri Marin voi joulukuussa 2021 saada siitä, että hallitus pystyy pitäytymään menokehyksissä huhtikuussa 2022? Mitä vakuuksia? Totta kai suusanallisesti kaikki hallituskumppanit sanoivat, että pidämme kiinni siitä, mitä on sovittu. Viimeksi eilen torstaina eduskunnan kyselytunnilla pääministeri Marin vastasi puheenjohtaja Mykkäselle, että luonnollisesti pidämme kiinni niistä kehyksistä, mitkä viime keväänä on sovittu. Mutta mitä vakuuksia voi saada siitä, että näin huhtikuussa todella toimitaan? Ainoa varmuus oli se, että hallitus pystyy siis sopimaan jostakin miinuslistasta, että kun on uusia tarpeita ja tärkeitä tarpeita, joihin joudutaan paneen lisää rahaa, niin täältä me sitten otetaan. Kokoomus havaittouhetto budjetissa on esittänyt tuntuvia säästökohteita. No pystyykö tämä hallitus kuukautta ennen aluevaaleja sopimaan jostakin listasta, mistä säästöjä otettaisiin? No aivan varmasti ei pysty. Mitä siitä tulee sitä neuvottelusta, joka on meneillään, Ehkä joku julkilausuma, että pitä, sovittiin, että pitäydytään menokehyksissä. Mitä iloa siitä on? No Kepu pääsee kentälleen sanomaan, että joo, ammuttiin rivit suoriksi. Millaisia menopaineita sitten on ja mitä pitäisi pystyä tekemään, jotta kehyksissä pysyttäisiin? Ministeri Saarikko on virittänyt miljardin euron pommin. Sinne kohdistuu jo nyt päätetyt noin 370 miljoonan euron Supistukset, jotta supistetaan vuoden 2022 ylitys 900 miljoonaa, vuoden 2023 ylitykseen 500 miljoonaa. Sen lisäksi tiedetään jo nyt, että kuntarahoista puuttuu noin 300 miljoonaa lakisääteisiä kuntarahoja. Ollaan noin 670 miljoonas. Poliisilta 30 ollaan 700. Sitten peikkauksen edunsaajien kompensaatio, jos se halutaan antaa. Ollaan 800 miljoonas. Sitten esimerkiksi ministeri Marin on vaatinut lasten ja nuorten rahojen jatkumista. Laitetaan siihen vaikka 100 miljoonaa, ollaan 900 miljoonas. Ja sitten on näitä kuuluisia tulevaisuuspanostuksia muun mm. muassa ammattikoulujen opettajiin, luonnonsuojelurahoihin rahoihin ja muihin, joiden pitäisi loppua vuoden 2022 lopussa. No arvatkaa vaan loppuuko. Eli miljardin menopaineissa jo ollaan yli sen 500 miljoonaa ylityksen. Eihän tämä hallitus pysty sopimaan, ei joulukuussa 2022, mutta ei myöskään huhtikuussa 2023 tämän kokoisista säästöistä, jotta tehtäisiin tilaa uusille tarpeellisille menoille, jotka on siis sinne kehyksiin laitettu ja on siis ylitetty vanhoja kehyksiä. Ei pysty sopimaan. Mikä tämän pullistelun tarkoitus on? No varmaan ennen aluevaaleja viestittää kepun kannattajille, että kattokaa me ollaan tiukkoja ja pidetään veromakseen rahoista huolta. Ei pidetä. Jään odottamaan, mitä joulukuussa voidaan sopia. Jään odottamaan, mitä huhtikuussa voidaan sopia. Moi.